Lopeta, Pikis, lopeta, minä tässä. Kukka täällä. Olen täällä. Minäkin haluan mukaan, en pelkää yhtään. Osaanhan minäkin kiivetä. Ei käy, Kukka. En saa koskaan tehdä mitään jännää sen takia, kun olen tyttö. Danny. Oi voi. Alas tulla nyt. Tulet kotiin kanssani. Koko Massachusettsissa tullaan ammuskelemaan, jos punatakit jatkavat voiton kulkuaan. Eikä 12-vuotiaalla pojalla ole mitään asiaa mennä ammuttavaksi. Usko pois. Voi pientä lapsiparkaa. Älä itki, pikkuääni. Candy-ääni, vallattomia lapsia. Saanko sen? Tässä! Kiitos. Anni tulee iloiseksi, kun vihdoinkin saa taas äidin ja isän. Ei, en halua jättää Candyä, ei ikinä. Ymmärrän kyllä, taitaa olla parasta tehdä niin kuin William herra haluaa. Candy, minunkin mielestäni sinun pitää lähteä. Ponineiti! Oletko sinä Candy Sweetheartly? Olen. Rehtori on odottanut sinua 3 tuntia. Päivää, Candy. Tervetuloa, olen sisar Gray. Päivää, Candy. Olen sisar Margaret. Ottakaa pois tuo puhka. Sinun olisi pitänyt tulla tänne suoraan, kun laiva saapui satamaan. Teit väärin, kun jäit Lontooseen vai mitä? Samoin sanon tämän vain yhden kerran. Niin kauan kuin asut St. Paulin koulussa teet mitä käsken. Tulkaa, sisar Margaret. Sisar Margaret, viekää tämä neiti heti huoneeseensa. Ei! Olen Patricia O'Brien, mutta voit sanoa minua Patiksi. Asun tässä ihan lähellä. Oikeastaan olen naapurisi. Tule sisään, Patricia. Voin siis tulla sisään hetkeksi. Jestas, kuinka viisalta hän vaikuttaa. Candy, mitä pidät tästä huoneesta? Patty, ihmettelen. Mitäs? Tiedätkö, mikä pesukarhu on? Se kuulostaa pandojen sukuun ja niitä on enimmäkseen Pohjois-Amerikassa. Olet elävä tietosanakirja. Totta kai olen. Hyvä Jumala. Anteeksi, en kuullut mitä sanoit. Taidan piipahtaa poikien puolelle hetkeksi. Oi luoja! Miksi näytät niin kummalliselta? Etkö tiedä, mitä voi tapahtua, jos menet poikien puolelle? Pitäisi Ei. teistä varmasti, jos saisit tavata heidät. Ei ikimaailmassa. Olen kurkkuani myöten täynnä tyhmiä. Tee kuten haluat, kerro vain miten sinne pääsee. Etkö aio harrastaa mitään urheilua? Olen aika huono urheilussa. Sinun pitää aloittaa urheilu. Voin ilmoittaa sinut johonkin. Te 2 tunnutte viihtyvän hyvin yhdessä. Te olette ilkeitä ihmisiä. Hyvä, kun et sanonut meitä inhottaviksi. Sillä minusta on parempi olla ilkeä kuin inhottava. Mitä mieltä olet? Sen naisen verta virtaa suonissasi, ihan kuten arvelinkin. Hävyttömän amerikkalaisen naisen veri. Hyi. Hyh. Terence, mitä teet täällä? Candy. Hän putosi portaita, löysin hänet. Hyvänen aika, kutsun sisään Grayn nyt heti. En tiedä mitä on tapahtunut. Terence ei kertonut mitään. Missä Terence on? Hän odottaa sairastuvassa. Hän ei ole täällä. Hän on varmaan mennyt ulos ikkunasta. Putosit portailta ja Terence kantoi sinut tänne, eikö totta? No niin, Candy Sweetheartly. Niin, sisar Gray. Kun ensi kerralla menet nukkumaan, niin sido itsesi kiinni sänkyyn. Nyt aion kertoa teille toukokuun juhlasta. Missä se pidetään? Toukokuun juhla on fantastinen. Kaikki kukkaisprinsessat esiintyvät paraatissa. Tanssiaiset kestävät myöhään yöhön asti ja tytöt voivat valita partnerikseen kenet itse haluaa. Kaadeihin sinua, kun sinulla on komea poikaystävä tai jopa 2. Minä olen ihan yksin. Patty, löydä Steveä partneriksesi. Steve, ei hän ikinä halua. Olen ainoa tytär. Vanhemmillani ei ole ikinä aika jutella kanssani. Minä juttelin kissoille ja linnuille ja koirille. Sitten pelastin erään olion, johon olin kiintynyt. Voisin vain näyttää sinulle aarteeni, Hectorin.
Halusin vain näyttää Hectorin, jonka kanssa puhun. Oli tottelematon. Mutta se on niin vaikea. Miten voisin heittää Hectorin pois? Hector on arka yhtä heikko kuin minä ja tykkään sitä kovasti. Mä kun suututit sisä Grain Candy. Lady Marie Antoinette! Leninkin on aivan märkä! Marie vain 14-vuotias. Niin viaton, oikea rasavilli. Hän rakastaa leikkimistä. Pelkään, että kruunu ja kuningattaren arvo tuovat hänelle pelkkää epäonnea. Mari, olet mainio tyttö, mutta olet oikullinen. Ota tämä mukaasi ja lue se vähintään kerran kuussa. Neuvot, jotka siitä saat, ovat minun neuvojani sinulle. Teidän ylhäisyytenä, voisitteko tulla vähän tänne? Kyllä. Oletko löytänyt hänet? Meidän pitää etsiä huolellisesti, mutta minulla on tärkeä asiaa. Kuunnelkaa minua nyt. Se ei ole lainkaan kaunis. Hän pukeutuu kuin haave. Opetin hänelle, että on häpeällistä, jos on seksuaalisessa suhteessa miehen kanssa rahasta tai jonkun miehen rakastajata. Jos nyt muutan ja kehotan häntä hyväksymään tuollaisena, se silloin olisi valehtelija. Katsokaa, miten kaunis prinsessa onkaan. Hänen ihonsa on kuin persikka. Hän on todella säteilevä. Ihana Mekko. Oi, tuolla on kenraali Harry. Kenraali Harry, toivottavasti toitte Oskarin mukanaan tänään. Haluaisin sitten vähän sitä uutta kirpun väristä kangasta. Ja minä haluaisin Leningin uudesta kirpun mahanvärisestä kankaasta. Oi, aivan fantastinen. Puukko ei ole ainoa tappava se. Joskus pieni huhu voi tuhota ihmisen täysin. Kyllä, sehän yleensä koskee sellaisia, joilla on jokin tärkeä asia vai mitä? Nyt se ruotsalainen tulee taas. Reidi Perseen! Skandaali, siis prinsessa menettäisi mahdollisuutensa. Voi ei, älä taas kaiva esiin niitä tarinaa. Olin työssä palvelijattarena Herttuan perheessä ja varmaan hän piti minusta aika lailla kun... Minä ja Rosali synnyimme. Kyllä, mutta herrani kuoli heti Rosalinen syntymän jälkeen ja perhe loppui siihen. Seisot kaiket päivät peilin edessä ja tuijotat vain itsesi, puhut palturia kieltänyt työnteosta, olet pian 17, yritä hankkia vähän rahaa talouteemme, sen sijaan voisit tehdä työtä piikana. Mutta et kaiketi tule koskaan ymmärtämään, kuinka katkeralta tuntuu. Olen saanut tarpeeksi tästä kurjuudesta. Jätä hänet rauhaan, hän palaa, kun hänelle tulee nälkä. Sanoitko Balon perheestä? No, olen kuullut huhuja, että perheessä on yksi lapsi. Kyllä, isäni on Lord Baloo. Tunsin näitä oikein hyvin. Lapsi parka, tule kanssani. Olen siis Lady Boulevier. Oi! Se sopii sinulle tuo uusi leninki. Voit sanoa minulle tädiksi, kun muut kuulevat. Kyllä. Hän on fantastinen lahjakas. Olen vakuuttunut, että hän on valmis seuraelämään. Hyvää huomenta, lapset. Ennen kuin alamme käsitellä aineita, minun täytyy saada kiittää teitä mainiosta fysiikan projektistanne. Suokaa anteeksi, että olen näin käheä. Olen vain hieman vilustunut. Tänään puhumme siis välimerkeistä ja siitä, miten niitä käytetään. Pärjäsitte niin hyvin, että päätimme järjestää sen kunniaksi naamiaiset tänä iltana. Ajattelimme, että saatte pukeutua sen ammatin edustajaksi, jota haluatte isona.